toisessa paikassa. Ja me tehdään tämmöstä frisbee golf videota. Nyt tässä vaikka Eemi heitti tonne. Ai niin, Eemi, No. heitetään frisbee tonne. Haaste. Ai no maaliin. Joo, tonne maaliin heitä. Kato mennäänkö. Ei. Ei mennyt. Mennä siellä ensin. Käydään katsotaan. Missähän se on? What? Se frisbee on tossa. What? No niin, katsotaanko jo pitkä heitomaan. No niin, Eemi heittää nyt mulle. Jotain saada koppi. Kattokaa, mä syötin se tää koppi. No niin, nyt mä heitän, saanko maali? No sinne se meni. Toi on vähän isompi maali. Jos Eemi olisi heittänyt täältä, niin se olisi Eemillä mennyt. Koska tuossa on vähän pienempi maali. Ja toi. Ei. Ja tää on vähän erikoiskiekko, koska tää on... Mikä se Eemi se harrastuksen nimi oli? Ultimate-kiekko, niin ei pysty ihan niin hyvin heittämään, mutta Eemi kokeilee nyt toisen kerran. No niin Eemi, heitä. Meneekö? Siellä! Hyvä! Ja tää video alkaa olla tässä. Se olisi moro!